kuten kuvasta näkyy, niin masentavaa aamu. Sentistä kahteen kolmeen imekettä tullut ja me on kuitenkin viisasta, että pakkasta, että jollain lailla pysyy kuivana, vaan melko lailla meni märääksi tuolla kylätiellä. Ja lääkitä liukkaaksi, kun onhan se, kun tien pinta on märkä ja siihen, kun lumea sulla, kun sattaa, niin ja pari autoa etupuolella meni, niin melko liukkaaksi meni sen jälkeen. Täällähän minä oon no sanotaanko nun karkeasti, niin Ylläksen korkeudella on Ruotsin puolelle. Tästä havukuitu ja tuon kolarin asemalle käy Suomen puolelle viemässä. Sitten tarvittaa jotta kehitellä tietenkin kotiinkin päin kyytti. Oi kauhe, tässä oli tämä. Sehän ei niin pahasti loikka, kun ajaa vähän vita-asentusta. Niin takaisinpäin, jotta kyytiä kehitellä. Tää siitä varmaan yhdestä lanssista niin ottaa havut ja kuusitukit. Ja havukujilta kuusitukit, josta täyttää tuota yhdeltä P-paikalta ottaa loput kuusitukit. Ja niistä kat vissiin pitäisi tulla kuorma sitten. Ei siitä niinkö perille asti menevää kuormaa tuu, mutta vie tuonne varmaan hallin pihaan puraanne, niin onpahan taas tyhjä aalto aamuksin. Sä lupasi tälle illalle loppuun 10 astetta pakkasta. Torstaina huomenna pitäisi olla vissiin toisella 10 jo. Sehän alkaa armoton tonnilapputeiden tyhjennys loppuviikoksi. Suohan pois nyt. Melko pehmeät oli laijat tuossa. Ei se paljon, vaikka 5 astetta, 50 astetta oli pakkasta tuolla. Oppaliko se tuli lumeen satoon, niin sen verran suojas. Mä luulen, että tässä Ruotsin puolella taitaa lähin kohta olla, missä pääset Suomen puolelle. Siinä kulkee tuossa puolessa välin jokkea, niin rajaavii. Mitä tuosta 100 metriä. Niin minä oon tässä, mitä oon joitain kymmeniä kertoja ajanut, niin oon arsinonut tämän tilanteen. Tuolla lähemmäs ei niinkö tiellä ajamalla, niin Suomen rajaa pääsi kuin tuossa. Liikuttavan likeellä on synnyinmaa. Edesmennyt kotimaa. Joka näkyy kuolevan entisestä. Oli melko kova, oli se velka homma, kun eilen satun kuuntelemaan justiinsa, kun se orpolainen niitä selvitteli, niin 80%, jos alkaa velaosuus olla bruttokansantuotteesta, niin tai velan määrä niin verrattuna bruttokansantuotteeseen. VS Ruotsi ja Tanska, jossa oli 30%, mutta täällähän vissiin Ruotsissa taitaa olla niin katto sille velkaantumiselle. Oli rajuja lukemia. Jaha, nytpä se alkaa puhelinralli taas. Katsotaan mä päivänpä. Kireää torstai-aamua. -13 on pakkasta ja mä oon vähän niinku lottovoitto. Ja sulaatiin. Eilinen oli vähän
aamu oli vähän masentavaa keliä. Ja liukas. Voi kauhea, että oli liukas. Tuolta tosiaan tuli sillä kolarin kuormalla, niin Kaunisvaaran kaivokselta tuo Kirjunan tielle, niin ihan peili jäällä koko. Tää se aamulla aurasivat sen vähän sen lumeen siitä pois sen muutama sentin. Ja malmiautot siinä ajoi, niin näytti muuan pitkä vejätysmäki, että minä en saanut siinä suoralla, no 70 ja saa vauhin, kun se potki vaan tyhjää. Ja se varmaan semmoinen kilometri on se, semmoinen vejätysnousu ja kartta on oikealle sitten, niin ei mulla alkoi keinot loppumaan, mulla oli pikkusen teli ilmassa jo siinä ja täkevöi kevennyksellä ja sitä kestänyt hirveästi nostella. Se lähti heti luistamaan perse sivulle, kun paino kaasua. Ja sitten vähän kaltto oikealle se tie, kun se kaarti oikealle se tie. No, päällikkö meni etupuolella ja puhelimessa oltiin siinä. Se sanoi, että hiekka-auto tulee tällä mäen päällä vastaan. Minä sanoin, luojan kiitos. Minä nousin sitä mäkkeä. 15 oli enää vauhtia. Ja kierrokset oli jossain 800 olisiko ollut kierrokset, siinä ei olisi enää kestänyt alkaa vaihtamaan, se olisi jäänyt siihen. Siihen se tuli se hiekka-auto vastaan sitten, niin ei se auttanut mitään muuta kuin se meni ohi tuosta, niin heti puikata vaan väärälle puolelle ja no lukota mulla oli kaikki päällä ja että pääsee sinne hiekalle, niin se oli oikeastaan semmoinen tilanne, että en olisi tiennyt mitä tehdä, että jos se hiekka-auto tullut siihen. Laitoja ei mitään, ei lumivalleja, ei tietenkään mitään, kun ne on puskettu pois. Ja tie on kaltta ja tämmönen penkkasi. Minä jo siinä mietin, että jos ei tule se hiekka-auto vastaan ja tämä lähtee, tämä pysähtyy tähän, niin se valluu tuonne penkalle, että hyppäänkö minä autosta pois. Se on melkoinen puotus sinne ojan pohjalle, se on niin jyrkkä se penkka siinä. Onneksi tuli se hiekka-auto vastaan. Ei sitä osattu arvatakaan, että se on ollut liukas. Nämä johtajansa, että hänellä ei ollut ristilukko päällä ja se meni yrittänyt käljyä, mutta minä, että tällä ei mitään pitoja ole. Onko nämä kotijäärät sitten, niin nämä ei ole jääkeli. Talavella tai lumipolanteella, niin aivan järkyttävää hyvää pitoa. Ei, tuommoisella kovalla pelijäällä, niin ei mitään pito. Se luirasi aivan laijasta laittaa. Ja suora lahi, niin se vain yritti poikittaa. Perkele, se ei ole sulanut tuo lumi tuosta pois. No, ei se pitää kokeilla. Kokeilla, että jää mikä tähän jälkeen. Joo, eilen kävi täällä pari asteen pakkasilla. Minä ajattelin, että se on ihan tyhjä lähteä kokeilemaan kanssa semmoisella. Ei se, kun se on tuo lumi tuossa pinnassa. Ei nämä kestä. Ei nämä kestä tämä tii. Se on, kun se on tuo lumi tuossa pinnassa, niin se ei mene tuo pakkanen tuohon tiin. Tää se nää kengän alla tuntuu. Oliko tuo sitten, että se tuossa oli? Ei se kyllä tältä toiselta puolelta. Minä kyllä ajoin tuota karetta myöten tuossa.
Mitenhän tuon? Katsotaan täällä. Tänne mutka. Melkoiset jäljet tänne on jäänyt, kenen kävi tässä kokkeilemassa täällä. Tässä ei oikein ole minkäänlaista tuota pintaa tässä tiessä. Tämä on tämmönen heinätie. Kyllähän tämä nää tietenkin tyhjällä autolla kestää ajaa, mutta tuota, miten se on kuorman kanssa, minä se vähän epä. Piru, kun se satoo tuon pari senttiä tuota lunta tuohon, niin se on semmonen eriste. Täällä varmasti on mitä täällä 20 kuormaa puihin. Eihän se aata kun polokkeen jälkiin tänne. Ja jos tämä ei kestä. Sitten nyt eilen käyn melkein pyöräkoneella rappaamassa tämä lumi täältä pois. Se olisi voinut tuota auttaa paljon asiaa. Se lupasi nyt kylyy pakkaskeleen, että päivä, tietenkin aurinkohan se päivällä lämmittää, että sehän voi mennä vähän mäskille. Eihän siinä tuossa ole, minä luulen, että siinä on enempi sullaa tuossa kuin tuota kohmaa tuossa tiessä. Se on melkoinen voima tulla auringolle ja tähän. Nyt ei kun puoli kuusi on kello ja ikkunan läpi, niin kyllä kämmeselekää lämmittää. Oon kyllä näitä kareitten päällä ajaa. Hajoaako ne nuu? Ei tuonne kyllä mitään mustaa jälkeä jää. Pitääkö tuo semmoisella kevyellä kuormalla kokeilla ensin? Onko täällä kun vesi seisoo saakeli näissä urissa? Tuo se ei ole hyvä. Jos siinä 5 senttiä on vettä, niin siinä saattaa sentti olla jäätä ja sitten on sulaa vesi ja sulaa maa siinä alla. Tasoittuukohan nämä jäljet täällä? Ei tuo yritäkään hajota tuo kareet tuosta. Totta tämä kestää. Mäpä kirjoitan tuon. No, nyt on kirjoitettu. Mä vielä pitkät valot päälle, niin näkee tuota, missä täällä menee uraat ja missä ei. Lisää valoiset päälle. Näitä sitä pitäisi saada, näitäkö tämä on. Oi, yksityisen tie.
sileäksi, niin ei tuttu sanomista. Tuossa oli semmonen pehmyöloinen paikka. Tämä mä kahtoon, jääkö siihen? Ei, no rattaan kyllä, että on ravassa kyllä. Melko kovaahan tämä on tämä jälki. Tässä oli semmonen. Tämä on nyt tämmönen vähän notkokohta tässä. Kyllähän se varmaan jonkunlaisella kuormalla tuota. Saapi jonkunlaisen käsityksen tästä. Jonkunlaisen käsityksen. Ei aleta tekemään mitään ydinfysiikkaa tämä analyysihomman kanssa. Katsotaan pikku kuormalla. Täällä ei niin pahoja uria ole. Ja hän on tännekin hakannut, on tästä siemenputkana. Täällä se heti tuntee, missä on lumi vähempänä, niin tämä on heti kovemmin. Tässä ei kyllä pitkä matka näiltä puilta oo, että jos 9124 oli tuossa tuo numero, onko aina tämä sama numero tuolla? Eikö niin, on tästä harventanut tästä, joo. Niin, jos tuolla on samaa numeroa, niin minä otan tuota. Tää samaapa se on, kun se on. Sama isännän puita, niin tuota. Tää vaikka 10 eri isännän puita, niin se on sama. Työlämpi tuota tehdä kuorman lähetys. Jotta pikku kuorma tältä perälle. Tämä lumi oli myrkky. Tätä ei olisi tarvinnut tulla. Niin pirun pitkä tämä tie. Mitä 7 kilometriä, kun se on tuonne kääntöpaikalla. Ei kauhean minkälaiset jäljet on jäänyt. No, minä alan soittelemaan tuossa, niin, että mitä tässä aletaan tekemään. Tänne on tunnin päästä lähtenä. On seuraava auto, alko tulla tänne. Tää lähtee tuolta vasta hallilta. Niin. Katsotaan mä tässä mitä keksitään. No joo. Nyt päästään jonkunlainen kuorma, tuommoinen testikuorma. Anna se 3 senttiä tuumaa vahvasti jäässä. Jäässä, mutta sehän tietää, kun käymme kahtoo pakoputken kohta. Se menee heti tämmöseksi lervaksittu pinta. No, lähdetään kokeilemaan. Minä se tekee. Tekeekö se mitta? Kaikki lukot on päällä. Tuota, mitä kärry painaa. 4 puuhaa. 39. No sehän on melkein taas painainen kärry.
Täyspainoinen kärry tuli melkein. 3 tonnia vai? Nää saattoi olla ratkaisevia tonneja. Mistäpä tuon tietää, kun ei tullut kokkeen. Tämä oli tässä, niin kuin tämän pätkän mahtaa pahin kohta. Näkkeen tässä maastossa heijohtaa. Silmän lähittää, vaikka se on ummessa tuttu. Se saattaa olla pehe. Ajetaan tuota urraa myyt. Hyvin se siis, sehän on tienrunko jäässä, mutta kun siinä on... Mä tietysti vaihtelee muutamasta sentistä 15 senttiin löysää tuossa pinnassa. Hyvin meni tuuhon asti. Täällähän nyt ei ollut muittava. Äkkiä jumalauta, että paistaa kuumasti tuo aarinko. Se voi olla ihan hyvä, että se on niin tuo lumi tuossa pinnassa loppupelissä, jos tämä saapin nyt kantamaan vai. Se vähän suojaa kuitenkin. Ei jumala, täällä oli vielä lisää tämmösiä kohtia. Pannaan kierroksia konneen, sitten on varaa löysätä. Tuohan se on paha, kun se leviää tuo rapalerva sitten renkaassa, niin se sullaa piru koko tie. Puhelimessa taas meni istuessa tuossa kuormaa lähisitoumaan, niin sitten otin vasta kameran. Tuntuu joka puolelta tulevan puhelu, että saapiko, pystyykö, pääsee, mitä pitää tehdä. Tuunko minä sinne? Ja sitähän se on tämän vuoden aika. Porukalla touhuta, niin jokaiselle jotta pitää saa. Sehän nyt on päiväselvä asia. Joo, sanotaan niin tähän väliin, niin muistiaikana, niin ne, jotka on tilannut hupparin, niin keskiviikkona on tilannut hupparit, että ne tulee. No ne on lähtenyt jo tulemaan, että ne varmaan alkuviikolla. Ensi viikolla tulee, ja siitä kun lähettelee sitten, niin täällä ensi viikon loppupuolella on hupparit. T-paijat tulee nytten. Varmaan tänään ne oli jo luulla, jossa oli PostNordilla tuolla terminaalissa. Ja minä nyt kahtelen ne keltaiset T-paijat vielä. Minkälaiset otain. Todennäköisesti jotain semmoista, missä on niin näin pystyy olokapäitten yli heijasti nauhat ja sitten vaakatasossa sillä alempana on mahan kohdalla, alaselän kohdalla, miten se sanoo. Heijastin paitoja, niissä oli ne iso standardit 2016, onko ne vuosia, mitä ne tarkoittaa, ja täyttää luokitus kakkoset. Ui saatana, oliko tuo kivitus? Viruuko oli terä? Ne pitäis täyttää nämä meidän turvatyövaatimukset. No, tämä näytti tämän alaku pahalta, kun se särki tuo karet tuosta, kun minä ajoin tuohon parin pyörän tuon karreen päälle. No, kyllä se nyt kesti. No joo, minä alan tekee kuorman lähetyksen, niin katsotaan seuraava keikka, miten meni. No joo. Nytpä sitä on tuota... Oho.
päästy kääntöpaikalle jo. Missähän se kärryn perä menee kuuteessa? Perrotanko minä tänne vähän niinku takaa? Siinä on kaksi muuta taskua. Ei se tuonne, pitää perruttaa tuonne. Suorempana jo tuo linkuttama. Minä olen perruttanut tuonne vähän niin yhteenpäin tuota kärryn perää kääntänyt. Olisahan se ollut vähän tyylikkäämpi, kun olisi sinne perruttanut. Menneehän se. Mennäpä vähän dollia tuosta linkku, niin kestää tuota. Ja se lähtee tuu. Se alkaa kärryn persi olla tuolla vallissa jo kiinni, että se tämä kärryn keula kääntyy tuonne sivuun. Niitä jääpä sittenpä. Tähän pääsee tuonne syvemmälle tälleen. Noin. Tämä kääntyy tässä tuota. Jos minä olisin nyt peruuttanut tuonne, että minä olisin kokonaan suorana ollut kärryn kanssa tuossa, niin mullahan olisi keula silloin tuo. Vaan kun mulla on aisa on nyt tuonne sivuun päin, niin sehän lyhentää tuota auto ja kärryn väliä tuosta. Niin täällähän nyt on paljon enempi keulalla tilaa. Ja kärry ei koukkaa sitten mihinkään tuonne liikaa niin kun lähden vetämään, kun tuolla on tuo yksi koivu, niin se nytkin menee niin aika läheltä tuo kärrynkeula tuolta. Tuolleen tuonne sivuun ensin sen pukkari. Ne on näitä. Tullaan kaikki lukot päälle. Paha teli ja ili. No minä jo yhden kuorman kävin viemässä tuosta, panin semmosen tosi jännätin kuorman. Tai näette, oli se kuitenkin kärry, pirun painavia oli ne tuki, varmaan 60 senttiä. Vai ja tuo kärry, 39 tonnia paino. Oli ihan tuossa siksenkin paino. Kahteen autoon ollaan. Nyt se tuli eri kuljetusliikkeen autokaverina täällä. Käänäteltiin tuossa peräkannan. Vähän polui saakeli, kun lähtee vetämään. Eikö sitä samaa jälkeä aija, kun toinen on ajaa. Polkee vähän silleämmäksi tätä tietä, että tämä asettuu. Sillä kuitenkin on lerva tuolla alla, niin Sehän pitäisi oikisuunnassa jäättyä, kun tämän polokkeen vaan reunasta reunan tasaiseksi. Tuo ei ole oikein. Niin no joo, minäkin lähden se tietenkin auttaa. Auttaa vaikka sen tuon karreen polokkeen. Se on, että se tulee tuon tumma tuohon näköiselle, niin sehän se tarttuu tuo aurinkopirulainen tuohon tumman pintaan niin hyvin. Mennään sitten lervalle koko tie. Saas tämän lumeen polettua tähän. Tässä se tulee semmonen kohta, että puskurin kiinnitysrauvat otti jo tuota kiinnittu. Tohtii kannassa aija eri jälääkki. Onne vaan jalakaan paremmalle asennolle tuohon kaasuplogimen päälle. Laitamme vähän näitä reunasta. Ruuko se ei kestä. Nämä tulee vähän niinku rullaamalla tuosta yli, että se ei ainakaan ratas kaivata tuosta. Nyt siitä oli hyvä mennä yli.
otti eri jäljen. Komia on yli, äkkiä lämpenee vaan tuu. Äkkiä lämpenee, kun se tuu aurinko nousi. Sahaomina Kettosen jo ootin tuohon mittaan päässyt, niin sahaomistaja tuli käymään siinä. Juttu sille, että saatteko te puita sieltä, että kyllä minä testikuorma otin. Että hyvä, että koettakaa tukit saada kuitenkin pois sieltä. Nehän ne on aina se tärkeä juttu, se tukki tietenkin. Arvokkaa rahaa puu. Voi kauhean kiinnittää. No mä kärrystä kaikki rattaat maahan. Polokkee paremmin jälkki. Ja tästä hyvää tiimille. Me varmaan vielä yhdet kuormat täältä käy vaan hakemassa. Kyllä lämmittää melko lailla tuo aurinko. On piru mylly ai. Haluttais ajaa ihan niinku talavella jäätikä aika. Tai niinku rouva aikaa, että kun pitäis polkea jälkeen, että ihan ojan reunaa. Onko ei uskalla nyt, kun siinä toinen ei oo ajanut tuossa, niin se on vähän mennyt semmoiseksi murreaksi tuo pinta, niin se koko ajan nyt yrittää niinku vettää tuon ojaan päin. Liian kovasti on sitä ei kestä ajaa, kun se ei. Paremmin on se polkee, kun ajaa rauhaksi. Tulee parempi jälkikin. Sahalla hepäytti. Onneksi on nuo huonommat kohdat, niin ne on tuolla kun käydään kääntämässä. Nämä on vielä tämmösen ihan ok. Ok mestoja täällä pinoilla. Pinoilla nämä. Se on tuo iso lamppu on sen verran voimakasta, se ei. Nämä yöpakkaset, niin. No vaikuttaa ne tietysti, se tulee se kansi tuohon pintaan. Pintaa, että se kantaa. Ja, että se sitten päivän mittaan, niin se kuitenkin tuo auringon valo, niin voittaa se. Lämmön, kun se kuitenkin on jo tuo pinta, kun se kerran on sulaa, niin sehän on Viru, oliko se tuolla tukki? No ei se pitää täällä kuitenkin käydä useamman kerran. Eikö Glentin pikkutukkia? Se kuitenkin on lämmin tuo, kun sehän on tuon kannen alla, niin sehän on lämmin maa tuossa. Kun se on kerennyt niin jo se 50 senttiä lämmitä tuo pinta tuosta. Niin altapäin, kun se on jo valmiiksi vähän niin kuin nollan pinnassa tuo lerva ja sitten aurinko paistaa, sehän on lussa asteita jo mitä se paistaa tuohon pintaan. Se ei jaksa tuo kylmä pitää sitä jäässä koko päivää tätä tietä. Ja tuonne puoleen päivä, niin kuin tämä ei tie, niin tämä vielä vähän aikaa menee, vaan sitten kun se alkaa tästä suoralta paistamaan, niin sitten se alkaa näkymään, kun tarttuu
tarttuu tuo lämpö näihin mustiin kohtiin, mitä arvotan kantteen. No ihan sen nurkkia se tarttuu ensimmäisen. Semmonen pöytä silleen, niin sehän nyt ei niin paha oo, vaan nämä on sitten, kun näitä rengasura on tuohon jäänyt tuohon, niin se siihen se kanttiin paistaa ja siitähän se lähtee suhaamaan sitten, niin se sullaa kans isolta alueelta, menee semmoksi minun lervaksi, että se ei kanna mitään. Elää. Tää ottaa sitä tuossa, minä tiedän miten siitä on otettu tuosta, kun siinä on kaksi päätä oli taas tuossa pinossa. Ottaa siitä, niin toinen auto meni tekemään tuonne keulille sinne. Ei tässä ne olekaan isoja tukkeja kuin tässä ja sitten tuonne mennään tuonne mutkan taakse, niin siellä on yhdessä kohtaa, niin minä tästä otan mitä on. Ja koetan se levit. Jaa, on tuo jätetty, kun on pikkutukki. Olen osa noita saanut tuolta. Eihän tuo no pikkutukki nyt oo itsessään tuossa. No mä siitä varoittaa. Onko mitä minä nyt sammuin? Piti jengoja laittaa. No, miten se? Onko se kuiva sormi vai mikä? Eikö se johan mukaan tuota sähköä vai millä ne pellaa? Niin en ota tästä kun nämä mitä tulee ja kahdella nipulla menee sitten tuonne keulille ja täältä sieltä. Tyhjääpä näitä särkemään tätä tietä, kun siinä tässä oli semmosia kohtia, että ne ei välttämättä täältä painoa kestänyt. Otetaanpa tuon puhelinmatkan. Joo. Tämä on aivan. Täällä hioostaa täällä. Että se on vaan tämä jääkallan varas. Aivan kengän alla painuutu. Ja sekä meni ohi. Oli hyvä palvelu sahalla, kun minä menin tuossa. Mittautin kuormaa, se kopittakopissa oli. Tuli takaisin, minä siirin siihen purkupaikalle sitten aijoin. Kettinkejä alan irrottelemaan. Minä jo ihmettelin, että miten ne roikkuu, että kiristäjistä otettu irti. Kiristäjän kettingistä otettu irti nuo kuormakettingit. Ne roikkuu nuo nostokoukkujen varassa sitten. Sillä miten laitetaan. No sehän oli purkumies ottanut. Jouvu, kun se sanoi, että hän otti tuota ketjut irti sulta, että ei kerkeä tie sulla sulla sillä lanssissa. Minä ottanut kiitoksia. Suhteellisen hyvä palaavi. Ja kiristäjätkin oli vielä laittanut. Ne tässä pitää laittaa löysää ketingit, niin kiristäjät päälle. Niin se oli laittanut kiristäjätkin päälle. No se on niin monta kertaa kahtonut, kun minä olen tälle ottanut ketinkejä. Että se muistaa. Sillä on vanhan kärmin aikaa, niin se on monesti jos sille muuta touhua ollut siinä, niin se kettingit otti. Ei se kuorma yli niitä vetänyt, vaan se kiristäjistä otti pois.
Tää tästä ottaa melkein pari nippua tosiaan nämä. Pari nippua, niin tää ottaa tuolta silloin tuolla keulilla silloin useammalla eräällä näitä puita tässä. Niin. Siellä taisi olla semmosia nipun tuota kasaa yksi. Panna siitä se yksi nippu. Silloinhan se mennään. Ei tämä hirveen pehmyt oo, kun tukijalaka ei juuri lautasen verran on painanut tuohon tien laittaa. Että melko hyvin se kantaa tuo, mitä siinä on tuota ja kamia. Tää on melkein tullut, jos on pakkasia, niin melkein lauantaina aamuyön lähin ajamaan. Jos oikein petoutuu, käyvät tuota vähän ajelemassa. No, huominen päivä sanelee aika paljon, että jos se on mennyt lämpimämpi päivällä kuin tänään, niin sitten pitää minun elää liuus sitten panna näin. Kestääkö se enää lauantaina tulla? Pätkä keskelle, niin tulee hyvää pinosahaa. Peruuko jäi niin väärään kohtaan? Yksi numero on siellä tuolla alempana yksi numero puu. Minä tässä itselle muistikin, että mikä se on se numero, mutta näkee tuosta heti. No, nämä on puita, mitä tälle tielle on ensimmäisenä hakattu. On näitä ajettukin. Tää minä olen ollut ajamassa. Minä tällä muita puita ajanut, onko tältä numerolta vai se. Taasin mä kuvata jo. Tuosta havukuitujalasta sin tuota. Oli kaukana se pino. Huonoa tuommoista sumppurankka.
kyllä hyvän kokoista puuta kerran. Ihan niinku oikeita tukkeja. Kolme tukkia kooralta. No, miten se tuommoinen rynksytys- ja remuomisliikkeen tekasi? Tämä tuon takalaita vähän alemmalle. Onneksi on lunta tuossa alla, niin saa tuota kaivettua leuan tuonne alle. No, lähti tuossa. No miksi se ei lähetty? Koivu tästä pohjaa, nyt se kyllä lähti. Tää vois pikkuhiljaa jotta arvontahommaa taas alkaa kehittelemään. Olisiko se 5 000? 5 000 arvo. Arvontajutska. Miltä kuulostaa? Olisiko aivan mieletön? Mieletön idea. Anna mä tuonne tommonen yksi jynkky, saanko minä kaivettua sen tuolla. En vielä tiedä mitä minä arvoin, mutta 5 000 tuota, olisi kovaa sanaa kyllä. Sinne ei ole mitään sinne, 1500 ennen. 1500 tilaa. Ja kanavan tilaaminenhan ei maksa mitään. Sitä saavi tilata ja se ei sido mihinkään. Ei tuu takausvastuita eikä mitään niistä tilaamisista. Sillä kuitenkin on tuota. Mitä se oli, kun minä viimeksi kahtoin niitä, jotka ei ole tilannut? Tätä taisi olla melkein 13 000 semmoista, jotka ei ole tilannut kanavan. Reserviä on kyllä 5 000 tilaa. Ja eikä me laatita äkkiä se 5 000 täyttä. Näin vähän toloppia silti meni päälle. Väärän tulopan päälle pumppa. On vähän tämä kyllä vähän turhan kauan. Kosla niin kuin aina. Eikö se uppo sen verta? On painavia tukkeja, oi herra.
Jes, jes. Otetaanpa päästä kiinni. Päästä kiinni nää tuolla. Vähän herkemmin irtoolle. Ja näitä jytikäitä niin ähkykourallisia nostelee. Helpompi asetella tuu. Seitsemän kilometriä on sahalle matka. Nämä saapi metästä vaan pois, niin se riittää. Vaikka kahdella nipuun. Semmonen oli komeen totus. Kohan saatte poosin tukiksi. Siihen pakettina, kun oli jäätyneet toisiinsa kiinni. Oliko ne väärinpäin loukattu? Toinen on väärinpäin loukattu. Noin, eikö ne siinä alkanut olla? Siinä on kivi. Ei oo pohjallis. Siihen ei paljon tarvitse nostaa. Tarvii paljon laittaa, niin se on valmis tuo nippu. Nippu. Ohohohoho. Eilen tuli valtavia tappioita. Perkele, mullahan jalakset ili. Eikö maa? Jalakset jäi maa. Korkki tipahti tuosta vepaston tankista. Peevelin. Miljoonan luokan tappiottu. Der oppen, joo kyllä minä tiedän, että der on oppen. Menisikö he jouset alhaalla sen vertaan liikkuskutu? Saas tämä muutama metri siirtää. Ihan kun minä olen sanonutkaan, että siksi jätettiin nuo lokasuojat tuota niin ylös, että no, vielä. No, eikä se ole. Nyt. Lokasuojat jätettiin tuota sen takia ylös, kun tuota
kestää tuota siirille, täällä on. No rengas on tuossa meni. Kestää just tämmösiä pikkusiirtoja tehdä. Ja toiseksi sitten talvella, kun sinne kertyy kaikkia lunta tuonne, lunta ja paskaa tuon lokaasuun ja sisäpintaan, niin se ei vääntele noita lokasuojan kiinnikkeitä sitten, että kun jouset lasketaan alas kuormateon aikana, niin sitähän niin siellä kun on 5 senttiä sohjoa on tuolla lokasuojassa ja lasket tuota jouset alas, niin nämä sitten ne lumet painaa tuohon renkaaseen. Näille ei kyllä olisi tarvinnut laittaa mitään väliä. Kumpiahan nämä on? Nämä on pikkutukkeja taitaa. Niin on. Latva läpimitta on niin köykäinen. Jätetään tuo tuohon kuitenkin merkiksi, että siinä on pikkuinen ero. Piruko on kaukana tuo pino. Nyt on kohdallaan, mutta on pino kaukana. Niin se tosiaan ei vääntele noita. Oliko se loppua vasten se reunimmainen puhki? Niin ne on sitten pitkin talavea niitä laitella ja kun se vääntelee sitten nuo holokit ja kaikki tuota rungonkuppeista aina poikki. Se on viisaan kun on kerralla ylhäällä. Ja on se vähän hölmön näköinen. Jouset ajoasennossa kun on, mutta tuota, sillä välttää tuota, sitä tyhjää laittamista. Sehän on siistin näköinenhän se on, kun ajokorkeudessa, että se on tuolla kaasun ja reuna on niinku renkaan, se on kanssa samalla korkeudella. Se on ollut iätä ajat, missä ajokessa millä on ajanut. Ilman jousisissa, että se tuota vääntää niitä rautoja sitten poikki ja noita halokkeja tuota rungosta irrottelee. On kyllä mahtava ili, no herranen on. Niin kuin jos pakkasta ollenkaan. Tuo aurinko niin paljon lämmittää. Oli meeni, minä jo eilen tai johtajille sanoin, minä että vappua edeltävä viikonloppu, niin minä lähden leville tuota lumilautailemaan. Vielä kerkkiä tuota käyvä tuota, eihän se tarkko yhden laskun kun laskee, niin sitä voi tehdä jotta muuta, vaikka hohtokeilla tai se ei muuta tekemistä keksi. Että jos joku sattuu olemaan maisemissa, niin laittaa Instagramissa Honttostrukin Instagramissa viestiä tai sähköpostia, jos ei ole Instagramiin. Tiiän vaikka pikkumärkylit siinä otta. Pikkumärkylit maistelee siinä. Ei sillä, että tarjoan. Saa tämmönen kaljan tarjota, mutta tuota ei koko ilta. Jos oikein hyvä tuuri käypi ja laskupäivä on onnistunut. No siinä mahtaa alkaa olla kohta painoa tuolla nipulle. No, täällä sinä pikkunen ohut mene sinne. Tarkoitus tuo laittaa tuonne. Laita, eikö miksi minä tuolle ylettimellä työtä. No.
kun se vähän ohuempaa, niin vannan tuonne toiselle lajalle vielä pikkusen. Lähtee koukupaasemaan tuohon. Kopaasematta pääseekö tältä pois? Kokeilenko? En minä olisi, kyllä se oli niin epäilyttävä tuossa tuo yksi kohta se, kun siinä oli vähän semmoista niinkö, se oli vähän niinkö sammalen näköistä siinä pohjalla, että se oli semmoinen niinkö sienen näköinen siinä sen jälkeen, niin ei oikein tohi. Oikein tohi alkaa urheilemaan. Siihen kun jos tuo etunippu, niin nuo olisi laittanut. Puoli nippua ollut, se olisi ollut jo loppuun 10 tonnia lisää painoa. Niin niin. Se on paljon per mykke. Per mykke liian paljon. No irtaappa nyt käsiä. No, 26 tonnia. Nyt ei näytä kuin aste ennen kuorman teon aikana. Pakkasta edellisellä kuormalla näytti 7 astetta. Mitä tästä on aikaa, kun minä olen ollut pari tuntia sitten. Noi, siirretään me seuraavalle. Seuraavalle pinolle. Ja seuraava pino tässä on isoja tukkia ollut, eikö? 5-8-10. Eikö tässä on jo pikku tukkia? Nuo oli isoja tukkia. Massat on sen näköisiä, että siitä on kanssa pikku tukkia pätkitty. Täälläkö tämä on, tämä tie on vähän sen näköistä, että en tiedä mitä tämä tekee tämä tie, tekeekö tämä mitään. No, aina se on parempi kuin ottaa varman päälle. Jos tämä vaan nyt kovettuu, että kun tämä on polettu tämä tie tänään, niin minä luulen, että huomenna kestää tuota kokkeilla isommilla kuormilla. Nyt ei oo. 18 tonnia on tossa kärrynnipussa. Kuorman kanssa sitä ei tohi alkaa laitoa ja polokemaan kovin hirveet. Tuota kanttejaan nyt saattaa yrittää vähän polokasta tuota. Tässä se alkaa se pätkä, kun tämä on niinku tälleen porskahellut tämä pinta tässä. Ja mulla oli joten kiukko päällä. Tämä on heti paremman näköinen, kun tässä on montako kertaa tässä nyt on ajettu. Minä olen niin 3. kertaa 1, 2, 3, 4, minä 5. kertaa niin ajan tätä.
Eiku yksi, kaksi, kolme, neljättä kertaa ja sitten toinen auto. Tässä on niinku kuusi kertaa on jo polettu tälle aamulle. Tämä on heti erinäköinen kuin mitä minä tulin silloin aamulla. Kumpanenkin polokkee eri jälkkiä tänne. Tästä on vielä hyvällä tuurilla tosiaan tie tullut. Tässä se on pehmyt paikka. Se on ajettu kiven murkulaatu. Mikä nyt? Mikä nyt on? Postnordin paketti se on. Niin, tämä vissi on se. Minä tilasin ne. Keelipehmukkeet tuolta Amazonilta löytyi. Kolme kertaa halvemmat oli kuin mitä on tuossa Ruotsista kate. 299 ruunua oli. Minä tilasin muuta, niin ei tullut postikuluja sitten. Niin. Täällä niin yli 900 ruunua on hintanulla niillä geelipehmukkeilla noihin peltoreihin. Ne kannattaa kyllä hommata. Minä pari kertaa kokeillut kamomukuulokkeita, kun sillä on. Ne on eri mukavan tuntoiset. Jos te, jotka silmälaseja käyttää, niin semmoset ehdottomasti, niin se ei... Kun se on niin kovaa tässä tämä pehmike, niin se kuuluu tuo originellipehmike, niin se semmonen pirun jyrinä kuuluu koko ajan, kun niin mulla ei aurinkolasit, ei pysty, niin jos peltarit on päässä, niin aurinkolasit ei juuri pitämäänkään, kun se ottaa semmoinen resonoinnin niin sankoin. Joo, piti tuossa kamera vaihtaa. Muistanut panna tuosta laturia. 4-5% jäljellä akkua. Katsotaan miten nyt äijän käy. Mitä tästä on pari tuntia aikaa, kun vilmasi sen edellisen kahden nipun kokeilu ja minä panin nyt täyden pikku tukkikuorman tuolla. Katsotaan mä tuohon ensimmäiselle pinolle miten tämä menee tämän tien kanssa. Tien laatu on kyllä parantunut huomattavasti siis niin tasaisuuden puolesta. Tämä kestääkö? Sitä kestäähän se, mutta kulkeeko se eteenpäin, kun se painuu tähän? Ei, kyllä tämä melko kovalta tuntuu, vaan reunoja en ala nyt polkemaan. Huomenna pitää kyllä saada tukit pois. Vesipullo tuosta pois keikkasemasta. On komia, on ilma. Aste on nyt lämpimän puolella, mutta en tässä tähän paikallaan seisottu. On mulla kaikki luvot päällä. Eikä se alkanut painumaan tuo kärry. Tuossa se on semmonen kuoppa, että kohan se ei tuosta sukella piru. Ui läpi. Pauke kuuluu vaan. Kiristäjät menee tiukemmin.
Vieläkö tässä oli huonompaa kohta? Tuossa se oli se pehmeen kohta. Tällä pätkälläkin nyt tulee se kivirompolitus. No ei enää yhtä. Se kolme kuormaa se kestää tältä. Tietenkin kestää ne enemmän kuin tulee aikaisemmin. Aikaisemmin yöllä jo. Ei nyt joo, puhelin vastaa. En tiedä mustaksi se jääpi toi jälki tuolta, vaan leviääkö se rattassa, vaan katon. Kyntääkö se läpi tuosta polanteesta? Kyllä se varmaan läpi tietenkin menee. Tää ei nyt itse kyllä polan, että on ihan väriksi vaan, että se on tietenkin. Turskahtaa tuo rapaa tuosta lumesta läpi, kun se rengas menee yli. Täällähän se tuli vasta tämän saakelin pehmeäkki. Ratilla vähän myötäillä, niin se ei alattu keikku. Ja tuo täällä on kamraatin valaaminen. Kyllä tällä mahtaa ei puomi olla kyytissä. Jarruvalot vilahti, se justiinsa lähti. No, on se ainakin polettu, että mikä kiiltävä tuossa. Jaa, eikö jääpalainen oli. Näyttääkö tää tippunut jotta? Tippunut jotta vehkeesti. On se tuntee, että se on niinku kiikun kaaku, että menneekö se läpi tuosta pinnasta vai ei. Ajetaan mä tuota uran reunaa tuossa. Uran reunaa yritetään ajaa pikkusen, että renkaan kuluma on siinä. Tämä se saattaa olla pehemmittömän pinon kohta tässä, kun siihen aurinko paistaa. Se ihan koko ajan paistaa, kun se vaan nousee. Tai siis menneekö se liukkaaksi? Siellähän on routa vielä tuolla rungossa, mutta ei. No, se meni ihan ruskeaksi tuo tie, mutta ei tältä kestä enää tuota. Enää kestä tulla hakee. Kaikki lukot on päällä. Nyt sen saapi ottaa pois. Kovaahan tämä on, tuntuu olevan tämä runko. Se vaan tietenkin, oliko se tuo pinnasta tuo lerva meni läpi silloin aluksi. Sä ei käytti vaan tyhjästä alkaa tuota runkoa särkemään, kun se kerran vielä kantaa. Niin. Annaan ratasta. Tuntuu vaan, että se haluaa niinku pysähtyä. Tunnenko minä väärin? Saattaa olla kyllä väärä tunnekin. Joo, kun ei niitä noita isoja tukkeja tuossa ole niin hirveästi, niin että sama ottaa pikkutukkeja ja viiä tuohon pitemmälle matkalle. Tulee vähän täyvempi. Pitää ne vielä havukuorma ottaa takaisinpäin tullessa. Ne on asfaltin varressa. Pitäisi olla kuormia siinä, niin. Senpä näkee, kun tuosta menee ohi. Onko siihen kasoon?
Niin ne saapi asfaltin vuoresta ottaa ne. Oo, se rapanen keula, kun se pärski tuolta hyppää puskuri yli. On kiiltävä on tuo tienpinta. Tässä aurinko noudattaa tuossa risteyksessä. Minä tuota risteyksessä kuorman lähetyksen tein. Siinä laittaa päähän nuo sitten. Semmosta se on tämä kelirikko aika. Se on vähän niinku kelloa vasten ajamista. Kerkiäkö vielä? Vieläkö kerkiä yhden käymään, että ei tie haji. Ihan tota täyvet painot on. Ui. Ja no ei se kärry, on ihan 500 kiloa alipainoinen kärry. No on kuitenkin likimaa. Tässä se on piruni. Niin melko terävä maakivi on tuossa. Oikaa. Tämmönenkö huomenna yrittää tuohon aamulla niin polkea toiselle puolelle jälkeen menneen, niin pirun reunassa, jos liukkaaksi menneen, niin se vähän epähuomiossa, niin se saattaa nykäistä tuonne puolelle. Semmonen oli tämä päivä tähän asti.